Hei, hyvää päivää, aamupäivää, iltaa, missä ikinä katsotkin tätä kyseistä videoa. Tämä kyseinen video, minkä mä nyt tosiaan tähän luon, niin tosiaan kertoo nyt oppimisprosessin suunnittelusta. Ja esittelen nopeasti itteni. Mä oon Petteri Liski, poliisiammattikorkeakoululta ja toimin siellä lehtorina. Tämä seuraava esitys, minkä mä oon tosiaan laatinut, niin tämä käsittelee nyt oppimisprosessin suunnittelua. Ja tämä on tosiaan alun perin suunniteltu tehtäväksi nyt Hämeen ammattikorkeakoululle kyseiselle opintojaksolle, mutta mä toivon, että mä tuun käyttämään tosiaan tätä diaa jossain myöskin muualla. Mä haluan myös kertoa sen, että tämä on ensimmäistä kertaa, kun mä teen vastaavaa esitystä, ja varsinkin kyseisessä tiedostomuodossa, joka on PowerPoint, ja kiitos siitä kuuluu Sari Kenraalille, joka haastoi minua tähän, ja minähän otin haasteen vastaan. Lähdetään seuraavaksi katsomaan, mitä me tullaan käsittelemään tässä, ja sitten sen jälkeen mennään yksityiskohtaisemmin näihin kaikkiin asioihin. Kuten mä mainitsin, niin tosiaan tarkoituksena tällä HAMKin opetuksessani on nyt mä tulen tässä vastaamaan näihin kaikkiin seuraaviin asioihin. Eli mä tulen käsittelemään näitä 4 tematiikkaa tässä. Ja tämän kaiken lomassa mä tulen myös tekemään reflektioita. Ja mä tulen reflektoimaan nyt erityisesti poliisikoulutusta. Mä tulen pohtimaan sitä kaikesta tässä. Mä tulen myös olemaan aika kriittinen, joka on myöskin mun omalla tavallaan niin kuin kuuluu mun perusluonteeseen, ja se on mun mielestä tosi hyvä perustyökalu. Ja se ei tarkoita mitään vastakkainasettelua, vaan se ehkä tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että tämä kertoo ainakin itselleni siitä rakkaudesta poliisia kohtaan, ja mä haluan kehittää sitä paremmaksi. Ja tämä on myös sellainen asia, mikä liittyy muuhun tosi kiinteästi, että mä koko ajan haluan kehittää niin kuin omaa toimintaani. Mutta mä tuun myös reflektoimaan sitä omaa opetusta. Ja mä tuun tarkastelemaan sitä myös kriittisesti, että miten sitä voisi kehittää tämän kaiken lomassa. Eli taas edelleen rakkautta itseäni kohtaan ehkä, ja tuun pohtimaan sitä. Eli 2 isoa tematiikkaa. Poliisiopetus isona siivilänä, ja sitten taas kun edetään siivilän pieneen päähän, niin siellä on mun oma opetus, joka on viestinnän ja vuorovaikutuksen opetus. Ja reflektointihan nyt on sikäli hauska, että se on todella keskeinen osa myös sitä oppimista. Mutta mennään tähän tässä pian myöhemmin vielä syömmin. Hyvä. No, nyt kun me lähdetään pohtimaan tätä kaikkea, niin meidän täytyy palata nyt vähän historiassa taaksepäin ja miettiä, mikä on ylipäätään opetussuunnitelma. Niin opetussuunnitelma on joku tällainen asia, joka toimii aivan kaiken pohjana. Ja kun mä lähdin niin kuin miettimään tätä ja halusin kertoa vähän taustaa tästä kaikesta, niin mennään nyt sitten siihen taustoitukseen. Ensinnäkin, jos me mietitään poliisia organisaationa ja ehkä tarkemmin vielä poliisikoulutusta, niin poliisikoulutuksesta ei ole kovin kauan aikaa, kun se ollaan muutettu aika perustavanlaatuisestikin. Ja on olemassa tällaisia tutkintojen viitekehyksiä, ja jossa määritellään erilaisia tasoja eri tutkintoasteille. Ja poliisikoulutuksessa on tosiaan tapahtunut tämmöinen isohko muutos vuonna 2015, jota valmisteltiin kyllä jo siitä totta kai useita vuosia. Mutta meillä on tosiaan ollut sellainen tausta, jonka mukaan poliisikoulu on ollut tämmöinen taso 4, eli se on niin kutsuttu opistotasoinen. Ja tosiaan tämä muutos tehtiin, siitä on nyt jo siis niin 10 vuotta. Ja sitten se, että tämä poliisikoulu muutettiin poliisiammattikorkeakouluksi. Ja se nostettiin tämmöiseen tason 6, eli jos puhutaan nyt englanniksi, niin se on bachelor-tasoinen, ja suomeksi kun puhutaan, niin se on tosiaan alempi korkeakoulututkinto. Ja tämä muutos oli aika merkittävä, ja siitä on edelleen paljon ehkä tämmöisiä
jäänteitä, koska edelleen, jos me mietitään nyt meidän valmistuneita poliiseja, niin meillä on nyt valmistuneena poliiseina näitä taso 4 ja myöskin sitä taso 6. Mutta eihän me olla ainut korkeakoulu tai nykyinen korkeakoulu, joka on tehnyt tämmöistä muutosta. Että jos me mietitään esimerkiksi hoitoalaa, niin siellähän on ihan tämmöistä täysin vastaavaa. Ja sitten sekä yhtenä toisena esimerkkinä voisi olla vaikka pelastusala. Eli siellä on myös edelleen tätä asiaa. Pelastusalasta on välillä puhuttu, että pitäisikö se pelastajan tutkinto muuttaa korkeakoulutasoiseksi. Mutta toistaiseksi ainakaan viitteitä siitä ei vielä nyt ole. No, toki saadaan nyt nähdä, että kuinka hyvin tämä kyseinen video vanhenee. Mutta esimerkkinä nämä. Mutta meillä on kuitenkin myös sellainen asia, mikä sotkee tätä pakkaa, ja se on toi alipäällystötutkinto, joka on myös meillä, ja se on siellä pelastusalalla. Se on joku, mikä menee, se on alle ton tason 6, mutta toisaalta se on tason 4 yläpuolella. Ja mitä mä nyt tarkoitan, että se sotkee tätä pakkaa, on se, että meillä esimerkiksi, jos haluaa siis alipäällystötutkinto, eli käytännössä susta tulee silloin ylikonstaapeli, niin ylikonstaapeli koulutus on tasoa 5, ja jos sä nyt valmistut poliisiammattikorkeakoulusta nykyisellään, niin se on taso 6. Mutta nyt se, että haluaa päästä ylikonstaapeliksi, niin jossain määrin se voitaisiin ajatella, että se vaatii ton alemman tason lisäkoulutuksen. Niin tämä on tämmöinen, mikä meillä on mun mielestä, mikä on mielenkiintoinen ristiriita. Mutta katsotaan, josko siihenkin tulee jotain muutoksia. Mutta lisäksi meillä poliisikoulutuksessa meillä on tosiaan tämä vanha päällystötutkinto, nykyinen YAMK. Eli kouluttaa käytännössä kaikkia sieltä valmistuvia 2 vuoden aikana tasolle 7, ja sitten sitä myöden he pystyvät työskentelemään poliisin vaativissa johtotehtävissä. Eli tämä on niinku oikeastaan tämmöistä pientä historiaa, havinaa, mitä meillä tästä kaikesta on. Ja näille kaikille, eli nykyiselle taso 6, eli perus poliisi AMKlle, mistä valmistuu sen miehistötasolle, sekä myös tuolle alipäällistölle taso 5, ja sitten YAMKille, eli vanhalle päällystötutkinnolle taso 7, niin näille kaikille on olemassa omat opetussuunnitelmansa. Ja näitä jokaista opetussuunnitelmaa me tuolla poliisiammattikorkeakoululla pienet harvat päästään uudistamaan, katselemaan mitä ne on syöneet ja sitten sen jälkeen yritetään miettiä, että miten niitä voisi nyt kehittää. Ja nyt kun me mietitään, että mikä se opetussuunnitelma ylipäätään edes on. No, opetussuunnitelmahan viime kädessä vastaa nyt siihen, että miten opetus järjestetään. Mitä se tarkoittaa, miten se tulee, mitä se opetus on, miten se vastaa työelämään. Tässä tapauksessa työelämään, kun puhutaan nyt tosiaan tästä, että totta kai me ymmärretään, että mennään alempitasoiselle ja opetussuunnitelmissa nyt ei ole työelämää, mutta kuten mainittu, viittaan tässä nyt meidän poliisialaan. Niin sehän on, mitä mä itse näen, on tuolla toi viimeinen bullet pointti, se on ikään kuin perustuslaki. Tai sitten se voidaan myös ajatella, että se on jonkinlainen palvelulupaus, jos käännetään se jonkin liiketalouden puolelle. Me luvataan tällä jotain. Eli se on joku pohja kaikelle. Omalla tavallaan siis se yhdenmukaistaa, se takaa jotain laatua ja sitten se antaa yhteisiä pelisääntöjä meille kaikkeen tähän. Se on siis jonkinlainen pohja, perustuslaki. Ja itse kun mä pohdin tätä tässä, niin mä ajattelisin, että se voi ehkä olla jonkinlainen semmoinen pohja, jonka päälle voi lähteä sitten rakentamaan erilaisia asioita. Mutta me ei voida rakentaa erilaisia asioita, ellei meillä ole sitä kaikkea pohjaa. No, se miten se tosiaan niin laaditaan, miten opetussuunnitelmat luodaan ja tehdään, niin sehän nyt ei putoa välttämättä mistään taivaalta taivaanlahjana, vaan esimerkiksi siinä on aina joku vastuutaho taustalla. Että se ei voi mennä sillä tavalla, että sinne nyt menee Peter Liski ja hänen joku hyvä ystävänsä nyt suunnittelemaan, että miten me nyt tullaan tekemään tätä, vaan siinä on kyse jostain isommasta. Poliisialalla siinä on siis joku vastuutaho taustalla. Jossain opetussuunnitelmassa se voisi esimerkiksi olla vaikka joku kunta tai vastaava. Mutta meillä poliisiammattikorkeakoulussa, siinä on meidän poliisiammattikorkeakoulun ylinjohto, meidän johtoryhmä. Aina kun me esimerkiksi muokataan
meidän opetussuunnitelmaa. Me esitetään niitä muokkauksia ja johtoryhmä muokkaa sitä. Mutta kyse on paljon isommastakin. Eli meillä on poliisihallitus, POHA, ja poliisihallitus myös antaa vahvaa ohjeistustaan ja suunnannäyttöään tässä suunnitelmatyössä. Eli mitä poliisihallitus haluaa, mitä he haluavat sinne otettavaksi mukaan, koska heillä on myöskin kovaa osaamista ja he on se poliisin ylin johtava organisaatio. Niin on luonnollista myös tietenkin, että he antaa myös osansa siihen. Ja mä oon nyt ollut tässä viimeisen 2 vuoden aikana pienessä tiiviissä ryhmässä ja me ollaan päästy tekemään tätä uudistustyötä. Ja me ollaan nyt uudistettu todella paljon näitä asioita ja mä oon ensikädessä päässyt nyt tutustumaan tähän kaikkeen pikkutarkkaan työskentelyyn ja miten se oikeastaan toimii. Mutta kuten tuossa on maininnut tuosta omasta uudistustyöstäni, niin mennään ensi opintojaksossa ja sen vastaavassa videossa tähän vielä tarkemmin. Mutta on ollut todella mielenkiintoista päästä tutustumaan tähän opetussuunnitelmaan ja oikeastaan sen työstämiseen. Kun ennen oli vaan mukana siinä ehkä vähän sen jalkauttamisessa, että näin, okei, opetussuunnitelma eli perustuslaki sanoo näin, miten mä lähden rakentamaan nyt tälle pohjalle jotain. Mutta nyt mä oon päässyt muovaamaan sitä pohjaa, mikä kaikessa on, ja se on ollut tosi mielenkiintoista työtä. Mutta ehdottomasti, vaikka se on ollut mielenkiintoista, niin se on ollut törkeän vaativaa. Mutta näin, opetussuunnitelma toimii kaiken pohjana, ikään kuin perustuslakina. Seuraavaksi teemana me haluan käsitellä pedagogisia malleja ja opetusmenetelmiä. No, mä käytin pohjana opetussuunnitelmaa ja se nyt on se pohja. Se on se perustuslaki tai pohja ja nyt me lähdetään rakentamaan siihen jotain. Niin me tosiaan nyt tämmöinen pedagoginen malli terminä, niin määritellään se nyt, että se on joku tapa tai organisointi tai struktuuri lähtee rakentamaan siihen. Eli me lähdetään opettamaan jotain, koska se opetussuunnitelma vaan antaa sen pohjan. Se ei itsessään vielä vastaa näihin asioihin. Se ei vielä opeta mitään. Mutta pedagogiset mallit on siis opetuksen suunnitteluvälineitä. Me itse lähestyn tätä ehkä sellaisella anekdootilla, että meillä on joku määränpää, mihin me voitaisiin nyt mennä, mitä kohti me mennään, ja opetussuunnitelma antaa sen. Meillä on siis jonkinlainen tavoite, joku oppimistavoite, mitä me halutaan lähteä saavuttamaan, mutta sinnehän on monia reittejä. Monia reittejä ja tiede on viitottanut sitä suuntaa meille sinne. Mitkä olisi sellaisia reittejä, joita me voitaisiin päästä kohti sitä tavoitetta. Ja tämä on nyt omalla tavallaan varmasti opettajakohtaista, mitä hän haluaa, miten hän itse näkee opettajuuden. No, tästä voitaisiin mennä kasvatustieteellisiin pohdintoihin ja ihmiskäsityksiin, oppimiskäsityksiin, kaikkeen tällaiseen. Eli ne varmasti on siellä mukana. Ja ehkä semmoisena asiana, mitä mä ajattelen, että tähän ei ole välttämättä mitään absoluuttisia vastauksia. Että me voitaisiin nyt sanoa, mikä on se paras. Että omalla tavallaan tämä on tämmöistä, ei ehkä ihan mielipiteitä, mutta se on jonkinlaista testailua. Ja tämä opettajan työ on äärettömän luova ammatti ehkä juuri tämän takia. Että mikä on se meidän pedagoginen malli. No, tähän liittyy myös, mitä meillä on todella paljon rummutettu. Meidän varsinkin pedagogiikan kovat osaajat, on pedagoginen käsikirjoitus. Eli se, että miten me vaiheistetaan ikään kuin nyt sitä meidän oppimista. Mikä on semmoinen hieno käsikirjoitus ja näin ehkä elokuvafanina mä nimenomaan miellän tämän käsikirjoituksena. Et miten me toteutetaan, meillä on nyt se jatkumo, meillä on se maali siellä, mutta mitä kaikkia, voinko käyttää juonen kuvioita, me voidaan pistää siihen matkalle, mitä kaikkia twistejä siihen tosiaan tulee, mitä kaikkia erilaisia pedagogisia malleja me otetaan tähän mukaan, jotta me saadaan siitä hieno, eheä kokonaisuus ja käsikirjoitus, jotta me päästään sinne maaliin, jonka opetussuunnitelma on tosiaan meille osoittanut. No, nyt kun me lähdetään katsoa sitä omaa käsikirjoitusta ja mun malleja, mitä mä oon toteuttanut ja nyt omaa pohdintaa muutamista keskeisistä, niin ensinnäkin luento-opetus. Meillä on pitkät perinteet poliisikoulutuksessa tällaisesta ehkä
haiskahtaa vahvalta 60-luvulta ja joltain behaviorismilta, mutta me ollaan oltu pitkään siinä ajatuksessa, että me opetetaan nyt luentoina. Me opetetaan niin opiskelijoita oppijoita, tai mäkin käytän sanaa opiskelija, mutta ennenhän käytettiin sanaa oppilas, joka on mulle tosi luontaanjohtava, mutta se on vahva viittaus sinne taso 4 tosiaan, siihen vanhaan miehistötutkintoon. Eli mä käytän aina opiskelijasanaa, koska se osoittaa myöskin, että me ollaan aktiivisia oppijoita, jokainen meillä tuolla poliisiammattikorkeakoulussa. Okei, palataan aiheeseen. Eli luento-opetus. Ja silloin vahvat perinteet meillä. Ja omalla tavallaan mä ainakin itse koitan olla myöskin murtamassa vähän tota vanhaa luentokeskeisyyttä, mutta edelleen täytyykö sitä kokonaan päästä pois? No ei varmasti. Sillä on vissi paikkansa, kun opetetaan jotain täysin uutta haastavaa aihetta, niin aika harva asia pystyy vastaamaan täysin tohon. Eli luento-opetuksella on edelleen paikkansa ja aikansa. Ja itse ainakin nautin suuresti siitä, että kun pääsee katsomaan jotain motivoivaa, hienoa julkista puhetta, joka viime kädessä luento-opetus on. Mutta mä oon yksi niistä, joka on myöskin vahvasti haastamassa koska siihen voi liittää paljon erilaisia asioita. Ja nyt mä menen tästä tuohon flippaamiseen esimerkiksi. Se, että me tultaisiin puhuvina päinä aina vaan opettamaan ja kertomaan niitä uusia asioita, niin se ei varmasti ole se paras tapa. Vaan nyt toi flippaaminen, joka on tuolla viimeisenä. Niin mä oon haastanut itseäni myös siinä, että mä tuun tuomaan enemmän tuota osaksi opetusta. Eli mikään ei estä se, että lähdettäisiin opettamaan sille oppijalle ne premissit jotain muuta kautta. Eli premissit jotain tällaisia asioita, mitä olisi hyvä tietää. Jos esimerkiksi mun tulevassa opetussuunnitelmassa mun luennon aiheena voisi olla vaikka sosiaalinen havaitseminen. Se on suhteellisen haastava asia, mitä täytyy käsitellä, ja jos sen kaiken joutuu käsittelemään luennolla, niin siihen saa menemään 2 tuntia. Mutta jos esimerkiksi katsotaankin se havaitsemisprosessi jo itsessään, joka on osa sosiaalista havaitsemista, niin jos se olisikin ollut jo flipattuna aikaisemmin, se olisi ollut jo omana osuutenaan aiemmin, niin mun ei tarvitse käyttää tätä hirveän arvokasta luentoaikaa siihen, että mä käyn niitä semmoisia perusasioita, vaan oppija on voinut katsoa ne jo aikaisemmin. Se opiskelija on joutunut tekemään sen etukäteistyön, ja me voidaan käyttää se arvokas aika tuolla luento-opetuksessa sit paljon merkittävämmin. Voidaan mennä suoraan siihen, ei vaan havaitsemiseen, vaan suoraan siihen sosiaaliseen havaitsemiseen. Eli tämä on myös asia, mitä meidän täytyisi kyllä poliisissa oikeasti kehittää. Okei, seuraavana nyt palataan flippaamisesta case-pohjaisuuteen. Case-pohjainen tämmöinen pedagoginen malli niin kattaa sisälleen ongelmanratkaisua, analyysiä ja vertailua. Tämä on se, mitä se opiskelija tekee. Ja esimerkkinä, mitä mä nykyisellään käytän, on, että me katsotaan tällaisia videoita. Muun muassa yksi tämmöinen video on tällainen neuvotteluvideo. Aivan meidän osajakson lopulla. Eli me ollaan harjoiteltu, me ollaan tehty erilaisia asioita, meillä on ollut luento-opetusta, harjoittelua, ollaan laitettu se käytäntöön ja sitten se itse opiskelumateriaalia. Lopuksi me katsotaan viimeisellä luentokerralla, me katsotaan sitten se konkreettinen video ja sitten sen jälkeen me aletaan yhdessä pohtia sitä. Ensin pohtia sitä pienryhmässä ja sen jälkeen me aletaan yhdessä miettiä, että hei, mistä tässä oli kyse? Ja on mahtavaa huomata, että opiskelijat on tyypillisesti on päässyt siihen osaamistavoitteeseen, että hei, he ymmärtää, missä tässä on kyse. He osaa laittaa nyt sitä teoriaa käytäntöön ikään kuin. He omalla analyysillään pystyy nyt huomaamaan, että minkä takia esimerkiksi mitä tässä oli huonoa tässä neuvottelussa, toisaalta mitä hyvää. He osaa myös vertailla sitten, koska tämä on amerikkalainen video. He osaa verrata myös suomalaisia ja amerikkalaisia, osaa pohtia sitä kulttuuria, jopa mikä siinä oikeastaan on. Se on mahtavaa tämmöinen case-pohjainen oppimistilanne, mikä siinä oikeastaan on. Ongelmanratkaisu ja kaikkea tällaista. Ja tämä on ehkä myös semmoinen, mitä olisi kiva haastaa vielä enemmän jossain, että totta kai tämmöinen video nyt on omalla tavalla vähän naivi, mutta voitaisiin antaa pienryhmille
työstettäviksi erilaisia keissejä vielä enemmän. Että jos opetukseen on mahdollista saada lisäpaukkuja, niin sen aion kyllä tehdä. Kolmantena, mitä hyödynnän jo nykyisellään, on tämmöinen projektioppiminen. Ja tämä projektioppiminen varmaan on ehkä opiskelijoille myöskin semmoinen vähän ehkä ärsytyksen kohde monesti, että he joutuu tekemään tässä aika paljon. Mutta yhtäkkiä, kun me mennään tämän osajakson loppuun, niin se kiitos onkin aikamoinen, että hei, olipa hienoa, että he pääsivät tekemään kaikkea. No mikä tämä mun projekti on? Tämä on tämmöinen ennaltaestävän työn projekti omalla tavallaan. Mä pistän opiskelijat ryhmiin ja sen jälkeen he lähtee haastattelemaan poliisin ulkopuolisia ihmisiä, jotka voisivat tehdä poliisin kanssa yhteistyötä. Ja mitä kaikkea he joutuu tekemään tässä? He haastaa itseään, he hakee sitä nyt tulevaa poliisin roolia, he hakee jo niin kuin siihen työryhmään omaa roolitusta, he joutuu itse määrittelemään sen. Mä annan heille todella vapaat kädet. Mä oon nyt vaan antanut ikään kuin sen tavoitteen, mitä te tuutte tekemään. Ja se on aika haastava lähteä ottaa kontaktia, sitten se toteuttaa haastattelu, siinä on monta pientä vaikeaa asiaa. He myös tässä hakee oikeastaan sitä poliisin identiteettiä, koska kun he lähtee sinne poliisin ulkopuolelle, niin he ovat, tai heidät nähdään poliiseina, joka aina jaksaa hämmästyttää heitä. Mutta tämän kaiken lomassa he tosiaan joutuu myös reflektoimaan tätä kaikkea työtä. He joutuu aikatauluttaa, missä kohtaa kaikille 4 ihmiselle nyt sopii tämä, että he tulee tekemään tämän. He joutuu myös resurssoimaan. Okei, jos tämä 1 4 nyt ei pääse, mitä hän tekee sitten enemmän tässä projektissa? Ja sitten kaikki, koska siinä on se reflektointi ja sitten sen myöskin osoitetaan sitä prosessia mulle, niin sitten mä toimin myös semmoisen jonkinlaisen valvojana tässä. Mutta projektioppiminen aivan ilmiömäinen tapa. Mä tiedän, että opiskelijat varsinkin etukäteen on sitä ehkä vähän nuivana, koska se haastaa, se kuluttaa heidän työaikaa tässä kaikessa. Seuraavaksi, mitä myös hyödynnän ja tulen hyödyntämään enemmän, on se, että on jonkinlaista simulaatio-opetusta. Ja nämä simulaatiot on siis, nämä on uskomattoman hyviä, mutta siihen liittyy monia pikku asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Meillä on paljon rastiharjoituksia Poliisiammattikorkeakoululla ja sitten sen jälkeen myöskin on, esimerkiksi omalla osajaksollani on olemassa muuan simulaatioharjoitus, jossa itse sitten sen jälkeen larppaan näyttelen tämmöistä kohdehenkilöä. Ja nämä on kyllä ilmiömäisiä. Opiskelijat kiittää näistä aina todella paljon, mutta mikä lisää sitä haastetta on siis meidän opetusresurssi. Nämä vie todella paljon opettajien työaikaa ja ne on aika toisteisia, koska meillä tulee 4 aloitusta vuoteen, niin sitten se 4. aloituksessa voi olla 4 luokkaa tai 5 luokkaa, niin se tarkoittaa, että yhteen vuosineljännekseen joutuu ehkä sitten näyttelemään 16 kertaa yli sen saman roolin. Se voi olla oikeasti tosi raskasta. Mutta simulaatio-opetus, se antaa todella paljon niille oppijoille, opiskelijoille, kun he laittaa sitä teoriaa käytäntöön. Ja nyt tuolla alimpana mulla lukee tuo poliisitutkimus Briteistä, niin mä luin aiemmin tänä vuonna tämmöisen artikkelin, jossa todettiin, että poliisit nimenomaan oppii tämmöisessä kehollisessa, esimerkiksi simulaatioharjoituksessa merkittävästi enemmän kuin missään muussa. Ja minkä takia just poliisit? No, poliisin työ on tämmöinen tosi vahva käsityöläisammatti, ja ihmiset, jotka hakeutuu poliisiksi, niin he on kiinnostuneita tosiaan silloin tällaisesta käytännön työn tekemisestä, niin simulaatio-opetus vastaa todella hyvin tällaiseen. Eli mä oon rummuttanut tätä ja tuun rummuttamaan ja tuun kertomaan tästä myös kaikille mun kollegoille, että koitetaan saada tätä simulaatio-opetusta vielä lisää, vaikka se meille voikin olla todella turhauttavaa, mutta se antaa toisille todella paljon. Sitten mä jätin tuohon väliin vielä harkien taidon oppimisen vaiheet. Se on yksi tämmöinen vuorovaikutuksen opetuksen kanava, mitä hyödynnän. Voit suoraan kutsua pedagogiikaksi, mutta se on niin tarkkaa taidon oppimista. Ja se on tämmöinen 4-portainen malli, jossa me tullaan tietoisiksi meidän osaamattomuudesta tai osaamisesta. Ja se on sellainen, mitä tosiaan todella paljon hyödynnän, mitä tähän oikeastaan liittyy. Ja se, että mä myöskin liitän omaan opetukseen erilaisia videoita, että oppijat hyödyntää esimerkiksi niitä. Mutta tässä näistä mun pedagogisista malleista.
ja myöskin siitä tulevasta, mitä mä haluan vielä enemmän tehdä, kuten mä puhuin nyt simulaatiosta ja flippaamisesta. Totta kai mä uskon, että toi projektioppiminen tuun ehkä myöskin pitämään sitä tosi keskiössä itselläni, mutta edelleen se luento-opetus, vaikka meillä on vahvat perinteet, niin se varmasti säilyttää pintansa kaikessa tässä. Seuraavana teemana olisi nyt teknologia ja sen hyödyntäminen tässä kaikessa. No, ehkä lähdetään tämmöisestä perusajatuksesta, joka on nyt se, että teknologia on osana yhteiskuntaa. Se on osana kaikkea työtä, mitä me ikinä tehdään. Poliisissakaan me ei päästä sitä pakoon, eikä sitä kuulukaan päästä pakoon. Me ollaan itse asiassa Suomessa, me ollaan todella edistyneitä, mitä tulee teknologiaan. Meillä on paljon semmoista poliisiteknologiaa, mitä ei ole missään muissa maissa. Niin nyt varsinkin kun me ollaan tällaisia edelläkävijöitä, niin meidän täytyy myöskin olla ehkä edelläkävijöitä nyt sitten selkeä tässä poliisikoulutuksessa. Mutta meillä on tähän liittyviä isoja haasteita. Puhutaan niistä tässä pian. Mutta me käytetään jo paljon, mutta meidän täytyy ehkä käyttää vielä enemmän. Mutta semmoisena premissinä voisin tähän ehkä tuoda se, että se ei saa olla niinku itsessään tarkoitus, että me nyt tuodaan teknologiaa, jotta me opitaan teknologiaa. Eli meidän täytyy käyttää sitä, mutta ei vaan että sen takia, että käytetään teknologiaa. Teknologian hyödyt on nyt esimerkiksi aika ja paikka. Se on, että me voidaan saada riippumattomuus tolle. Ja se, että lähdetään siitä. Liitetään heti poliisikoulutukseen. Polankkeja on vain yksi. Se on Tampereella, se on suhteellisen eteläisessä osassa Suomea. Ja meidän opiskelijat tulee idästä, etelästä, eteläisimmästä etelästä, pohjoisesta, lännestä, saarilta. Ja sitten sen jälkeen meillä on tosi paljon opiskelijoita, joilla on jo taustalla korkeakoulututkintoa. Heillä on perhettä, he on vanhoja, he on nuoria. Niin meidän täytyy myös ymmärtää se, että meidän täytyy muuttua. Eli tämä aika- ja paikkariippumattomuus on peruspremissinä tässä kaikessa. Ja meidän täytyy ottaa koppia siitä, meidän täytyisi järjestää sitä opetusta sillä tavalla, että opiskelijat voivat lähteä esimerkiksi ehkä jo torstaina sinne kotiin jo perheensä luo. Tai sitten se eikä ehkä palata sitten vasta tiistaina. Ja omalla tavallaan tämä tämmöinen etäopiskelu, mitä korona lisäsi, ja Polankkihan meni isolla sysäyksellä, kuten varmasti muutkin korkeakoulut, yhtäkkiä täyteen etäopetukseen. Me pystyttiin siis siihen, mutta edelleen poliisin työ on tämmöinen, kutsutaan ihmissuhdeammatiksi, jossa työtä tehdään käytännössä ihmisten kanssa. Niin myös omalla tavallaan meidän täytyy myös ymmärtää, että kun meillä on ja tulee olemaan niitä simulaatioharjoituksia, meillä tulee olemaan kaikki ne käytännön tekemistä. Me ei voida opettaa aseenkäyttöä etänä. Me ei voida esimerkiksi myöskään opettaa neuvottelua etänä. Me ei voida konflikteja ratkaista etänä tai harjoitella, vaan meidän täytyy tehdä sitä läsnä. Me ei voida opetella myöskään valaisimen käyttöä tai mitään tällaisia tosi konkreettisia poliisin työkaluja etänä. Eli me ollaan tässäkin kahden välissä, joka on se, että me ollaan ihmissuhdetyö, joka tapahtuu tällaisessa interpersonaalisessa kasvokkaisviestinnässä, mutta samaan aikaan poliisikin työskentelee etänä. Mutta yksi ongelma, mikä meillä tässä tosiaan on meidän turvallisuusverkko, eli TUVE, hienosti sanottuna. Niin tämä TUVE-ympäristö tekee sen, että poliisi käsittelee todella paljon tämmöisiä salassa pidettäviä asioita, joita voidaan käsitellä vain turvallisuusverkossa. Eli meidän kahtiajako on tämä. Meillä on turvallisuusverkko, joka on erillinen, rajattu pääsy kaikilla viranomaisilla sinne. Sitten samaan aikaan meillä on tämä avoimet lähteet, avoin ympäristö. Eli meillä on kaksi. Ja tähän TUVEen pääsee vain ja ainoastaan meillä poliisiammattikorkeakoululla. Meillä ei pääse mistään muualta sinne. Eli me ollaan tällaisessa ympäristössä. Eli se etäopiskelu, mikä on TUVessa, niin yhtäkkiä ei olekaan etäopiskelua, vaan se tapahtuu poliisiammattikorkeakoululla. Mutta hyvänä asiana toki tapahtuu se, että se on kuitenkin aika riippumatonta paikoin, vaikka se onkin se TUVessa. Että täytyy mennä meille sisälle poliisiammattikorkeakouluun, etsiä sieltä erillinen TUVE-luokka, mutta sekin sitten taas tulee resurssiongelmia, että jos kaikki opiskelijat tekee tämän tiistai-illalla, niin sitten se ei olekaan ehkä niin aika- ja paikkariippumatonta, mutta puhutaan TUVesta vielä vähän tuossa lisää.
Mutta nykyisen se, että meillä kaikki opinto- ja osajaksot koostuu Moodlesta. Ja Moodle, me käytetään kaikki opettajat todella vaihtelevasti. Ja osa käyttää sitä vain materiaalipankkina ja osa osaa hyödyntää sen kaikki erilaisiin ominaisuuksiin. Me ollaan tosiaan tekemässä, mä oon viitannut jo, että mä teen sitä opetussuunnitelman uudistusta, niin me yritetään tuoda tähän. Meillä on muutama järkyttävän kova Moodle-osaaja, joka ollaan rekrytty tässä nyt hetki sitten, niin he on pitänyt tämmöisiä Moodle-työpajoja. Ja mä toivoisin, koska että me päästäisiin niin sille tosi korkealle tasolle sen Moodlen käytössä ehkä tämän opetussuunnitelman uudistuksen myötä. Eli kehitetään meidän Moodlea nyt tässä samalla, kun me tuodaan se uusi opetussuunnitelma. Ja mä oon oppinut todella paljon esimerkiksi nyt HAMKin opinnoista, että miten me voidaan nyt käyttää Moodlea, siis uskomattomia hyödyntämistapoja. Niin mä aion myös viedä tätä sinne. Ja mä oon todella innoissani näistä HAMKin opinnoista, kun mä oon perehtynyt uusiin tapoihin toteuttaa Moodlea. Mutta Moodle toimii meillä siis joka paikassa. Mutta sitten meillä on paljon virtuaaliympäristöjä, mitä me hyödynnetään ja käytetään. Meillä on tosiaan näitä simulaatioharjoitusympäristöjä. Meillä on siis Pokesta, eli joka on poliisin kenttäjohtojärjestelmä. Edellinen ympäristö, missä me voidaan harjoitella tämmöistä kenttäjohtojärjestelmää, joka siis on jokaisessa poliisiautossa, mutta nyt se on vaan suljettu ympäristö. Mutta se on vain ja ainoastaan ikävä kyllä meillä taas siinä tubessa. Eli poliisiopiskelijat joutuu harjoittelemaan sitä vain ja ainoastaan meillä poliisiammattikorkeakoululla. Sitten on myös Virve, viranomaisverkko, eli se radio, joka jokaisella poliisilla on. Sitä voidaan myös harjoitella meillä poliisiammattikorkeakoululla virtuaaliympäristössä. Ja sitten meillä on myös ampumissimulaattori, joka on tehty ja tuotu. Eli ei tarvitse välttämättä aina olla siinä ampumaradalle, vaan voidaan myös harjoitella sitä meillä sisällä, joka on niin loistava asia. Mutta siinäkin täytyy tosiaan olla poliisiammattikorkeakoululla. Ja ehkä kritiikkinä myös se, että me tarvitaan myöskin sitä oikeaa ampumisharjoittelua, mutta tämä on jonkinlainen korvike, mikä on omalla tavallaan tosi hyvä siihen. Mitä tämä kaikki näyttää? Nämä kaikki on tosi uusia uudistuksia, mutta teknologia on tullut osaksi poliisia, ja me Suomessa kyllä hyödynnetään sitä tosi paljon jo koulutusaikana. Viimeisenä asiana mä nyt nostaisin vielä tekoälyn. Siitä on todella paljon puhetta, ja me ollaan saatu todella paljon koulutusta siitä, onneksi, ja kiitos siitä, ja mä oon myös itse perehtynyt siihen todella paljon. Mutta semmoinen perussääntö, mikä siihen liittyy, että musta tuntuu, että siinä on vähän kahdenlaista keskustelua. Että jotkut demonisoi sitä tosi pahasti, ja jotkut puolestaan ylistää sitä, että se on ratkaisu nyt kaikkeen. No, omalla tavallaan se on molempia näitä, mutta sitten ei kumpaakaan. Mä kirjoitin tuossa taannoin poliisiammattikorkeakoulun intranettiin tällaisen Hyvä renki, huono isäntä ja Peterin pakina nimellä. Ja toi oli sen keskeinen sisältö. Eli se, että kun sitä osaa käyttää, niin silloin se on hyvä. Mutta jos sitä käyttää huonosti ja epäeettisesti, niin siitä tulee huono isäntä, koska sitä voi käyttää esimerkiksi kun teetään opiskelijalla oppimispäiväkirjan, jossa hän täytyy osoittaa sitä oppimisen prosessointia, reflektoida, niin siitä voi tulla todella huono, jos he käyttää sitä tekstin itsessään tuottamiseen. Kun sitä ei välttämättä kannattaisi käyttää just siihen. Sitä voi käyttää asioiden pallotteluun, mutta täytyy ymmärtää myös niitä asioista. Varsinkin viestintä ja vuorovaikutus pitää sisällä todella paljon näennäistiedettä, niin jos sä käytät sitä nyt sit sen jälkeisen oppimispäiväkirjan tuottamiseen itsessään ja tekstiin, niin todennäköistä sä tuut jäämään siitä kiinni Peter-liskille ja sä et tuu oppimaan yhtään mitään. Niin sitä voi käyttää just asioiden pallotteluun, kysymiseen, asioiden havainnollistamiseen, mutta itsessään se ei välttämättä toimi. Ja sen takia opiskelijoille tähän tulevaan opetussuunnitelmaan me tullaan lisäämään nyt myöskin konkreettista opetusta tekoälystä. Ja mä tuun tekemään sen nyt siihen, että mitä mä oon HAMKista oppinut, mä tuun tekemään siitä videon Moodleen, johon tämä esimerkiksi on mahtava toi työkalu, että mä opettelen nyt näiden videoiden tekemistä vastaavalla tavalla. Mutta se etiikka, eettisyys, moraalisuus on kaikki kaikessa tekoälyn käytössä. Ja me ollaan otettu myös käyttöön sama, mikä HAMKillakin jo on,
on tämä liikennevalomalli. Me tullaan kertomaan, että saako käyttää, eikö saa käyttää. Mutta teknologia on osa työelämää, se on osa opintoja, mutta se ei saa olla itsessään tarkoitus, mitä mä haluan vielä nostaa. Seuraavaksi 4. ja viimeisenä asiana tullaan käsittelemään tekijänoikeuksia ja tietosuojaa. 2 asiaa. Lähdetään tekijänoikeuksista. Niin tekijänoikeuksien lainsäädäntöhän on siis ensinnäkin perusajatuksena on se, että täytyy tuntea se. Mutta se, mikä vitsi tähän liittyy, on oikeastaan se, että se on itsessään jo se lainsäädäntö on ristiriidassa itseään kohden. Ja mitä tämä tarkoittaa puolestaan on se, että me täytyy tietää ja tuntea siitä asioita, mutta samaan aikaan ehkä säilyttää jonkinlainen maalaisjärki. Nämä asiat on niin vaikeita ja haastavia, että niistä siis tosiaan riidellään oikeusasteella saakka. Niin miten se opettaja tai joku muu nyt niitä materiaaleja hyödyntävä voisi tuntea aivan läpikotaisin sen aiheen, jos siitä oikeasti väännetään käräjillä ja hovissa saakka, että onko tämä nyt oikein niin kuin immateriaalioikeuksista. Niin sen takia tämmöinen asia, mikä tästä täytyy muistaa, että tämä on törkeän vaikea aihe. Mutta pääsääntönä voisi ajatella näin, että materiaalit, jotka olet itse tuottanut, ne on sun. Ja niitä voi hyödyntää miten haluat. Mutta nyt päästään siihen kysymykseen, että mitä sun materiaalissa on. Esimerkiksi nämä tekstit, mitä mulla tässä on, nämä on mun tuottamia. Nämä on nyt therefore minun. Ja sitten se, että jos työnantaja nyt tulee tähän väliin, niin hänellä on aika rajattu pääsy. Hänen täytyy kysyä lupa. Hänen täytyy aina kysyä se. Mutta tähän voidaan tehdä jonkinlaisia sopimuksia tai vastaavia. Ja tässä on ehkä hyvä kuitenkin vaan ymmärtää, että työntekijällä on tässä nyt se valtuus tähän kaikkeen. Ja aina tulisi kysyä se lupa. Varsinkin jos menee pitää jotain ulkopuolisia koulutuksia, niin sieltä aika monesti kysytäänkin, että onko nyt lupa käyttää näitä. Ja tuossa 3. toi pääsääntönä. Ja mä itse johdin sitten tommosen perussäännön, mitä mä itse ajattelen ja tuun noudattamaan, koska tämä on ristiriitainen tämä laki. Mitä tullaan tekemään, mitä ei. Toimi eettisesti, varmista, kysy aina lupa, vaikka jos et tiedä. Ja sitten säkin älä loukkaa. Niin se, että tämä on sitä eettisesti toimimista niin kuin tämänkin suhteen. Varmistetaan, mitä se menee, koska laki on vaikea tulkintainen ja moraali ja etiikka on ehkä vähän helpompi. Niin kysytään, ollaan ystävällisiä, varmistetaan. Mutta myös tämmöisiä perusjuttuja, niin mitä tulee kuvien käyttöön, niin kannattaa suosia, jos on omia kuvia, mitä on ottanut jostain. Varsinkin julkisessa paikassa käyttää niitä kuvia. Sitten myös, mikä pätee kaikille opiskelijoille ja vaikka tuohon äskeiseen tekoälyn käyttöön, niin laittaa aina lähdeviitteet. Lähdeviitataan niin aina, kun on sen paikka. Lähdeviittaushan on viime kädessä vaan sitä, että me annetaan sille, keneltä me ollaan kuultu joku ajatus, niin annetaan hänelle krediitti siitä, että hän on se ajattelija. Ja me nyt lainataan sitä ajatusta ja jatkojalostetaan sitä ehkä jotenkin. Eli kysytään vaikka varmuudeksi. Ja me ei haluta siis ikinä koskaan, varsinkaan opettajina, syyllistyä minkälaiseen plagioitiin. Ei koskaan. Eli myöskin se, omalla tavalla, miten mä näen opettajuuden, niin mehän näytetään mallia sille oppijalle. Niin, mallioppimista, niin me halutaan näyttää esimerkkiä. Johdetaan myös sillä, kuten hyvät johtajat tekee. Eli nyt, jos me näytetään hyvää mallia, niin myöskään se oppija ei tule sit syyllistymään siihen, niin sen takia se olisi tosi tärkeää. Eli tekijänoikeudet tosi vaikea, mutta päästään kuitenkin siitä ehkä tuollaiseen niin eettiseen pohdintaan ja maalaisjärjen käyttöön. Mutta mä tiedän ja mä oon kuullut tästä useiden tuntien luentoja, niin tässä on mun mielestä keskeisin anti, mitä mä voisin ehkä sanoa siitä. Sitten tietosuojasta. Mä vähän oion tästä tietosuojasta sen takia, koska mä viittasin tuossa aikaisemmin tuohon tubeen. Poliisin ala on järkyttävän. Tai siis meillä on niinku pelkästään meillä on salattuja aineistoja. Meillä on 4 eri salaustasoa. Meidän etätyöskentely on tosi rajattua. Ja sitten tuo turvallisuusverkko. Niin se on erityisen tärkeää, mutta se on myös säädeltyä. Meillä on paljon lakeja,
ohjeita ja sitten sen jälkeen myöskin asetuksia, jotka säätää sitä, että miten me voidaan työskennellä ja mitä materiaalia me laitetaankin mihin. Ja omalla tavalla tuo TUVE, eli turvallisuusverkko nyt sitten on se juttu. Ja se on ehkä meidän sellainen periongelma, koska me pelätään. Me ei tiedetä, mitä me voidaan käsitellä ja missä. Ja sitten meillä on tämmöistä taipumusta, että me viedään vähän niin kuin varuiksi sinne TUVeen jotain asioita. Ja mä taas puolestaan on ehkä vähän sitä koulukuntaa, että mä oon tieteen puolesta liputtaja, niin mä tykkään siitä, että etin avoimista lähteistä saatavilla olevaa tavaraa ja sitten sen jälkeen pyrin olemaan siellä avoimessa ympäristössä, jotta se opiskelija voi tosiaan nyt siellä Pohjanmaalla tai Perälapissa tai itäisimmässä idässä opiskella niitä asioita. Mutta sitten täytyy myös ymmärtää, että meillä on paljon niitä asioita, että meidän täytyy viedä ne sinne turvallisuusverkkoon ja sitten me ollaan vain ja ainoastaan siellä. Niin tämä on niinku tätä köydenvetoa, mitä me tosiaan tässä koko ajan tehdään tietosuojan kanssa. Ja me ehkä otetaan se, tai nyt on helppo puhua poliisista sisältä päin, niin me tehdään kaikki todella tietoturvallisesti. Olkoon se aina niin kuin siitä kameran käytöstä tai materiaalien käsittelystä. Niin on hienoa, että me ollaan tällaista organisaatiossa, mutta mitä mä haluan sanoa, se tietosuoja otetaan todella vakavasti. Että meillä on paljon niin kuin meihin kohdistuu esimerkiksi erilaista vaikuttamisyritystä, olkoon se nyt sitten valtiollista tai jotain muuta, niin me ollaan tällaisessa ympäristössä, jossa poliisitkin esimerkiksi Facebookissa ovat omalla saulanimellään, koska vähän pelkää näitä asioita. Mutta meillä on paljon koulutuksia tietosuojasta ja sen merkityksestä. Ja sitten sen takia onkin välillä vähän vaikea, kun esimerkiksi tulee ja menee ulkopuolelle kouluttamaan tai opettamaan. Että sitten miettii, että saankohan mä sanoa näitä asioita. Mutta tämä on ehkä nopeasti, mitä halusin vaan sanoa tietosuojasta, että se otetaan meillä tosiaan todella tosissaan ja meillä on niitä ohjeita ja sääntöjä, jotka itsekin on opetellut aika ulkoa. Mutta hei, tässä oli tosiaan nämä kaikki mun 4 tematiikkaa, jotka läpikäytiin. Toivottavasti tästä videosta on monelle vielä paljon hyötyä. Kiitos.